Lähtökartin aloittoi 2 vaaleanpunaista kavallettia, jonka jälkeen ajanjohtaja... Siis ihanaa harrastaa ihmisten kanssa, joilla on samankaltainen aikakäsitys. Me tultiin 2 minuuttia. Huomien ulkopuolella. Ja kun te pääsette takaisin lähtökartinan sisään tai ohitatte sen, niin aina Mikä on ensimmäinen? Juttu, että saisiko tuohon toiseen Suomeen, missä nuo ihmiset seisoo johdaan kyllä. Mä oon samaa mieltä, koska hei, mennään, jos me mennään kaikki tonne Exomuun, se on parempi. Tuo kaikki tälle. Mulla on vielä vähän meikkaaminen jatkuu tuolla. Sama. Mä oon nyt täällä paikan päällä. Doping, se on varma. Sinne joutuu tänään kaikki. Tuija. Ketkä joutuu hoittamaan paikan. Eikö hevosyssä? Tänään saatte vielä muutaman minuutin aikaa venytellä. muistakaa verenmaku suussa. Iiro, selitäs nyt vielä tätä. Voit sä selittää yleisölle kanssa meille? Elikkä Ratsuko tulee tuohon parkintopisteelle ensin tervehtiin tuomaria, Joo. jonka jälkeen heidän pitää peruuttaa Onko se tuonne karsinaan. podium? Joo. Ja peruuttaa. Ja juoda toi shotti ja heittää sen jälkeen se lasi tonne Tohon ämpäriin. tuohon ämpäriin. Hevosen selästä. Ja, Mutta ei ei hylätä, vaan saa vaan 2 lisäsekuntia siihen omaan aikaan. Ja sen jälkeen siirtyy lähtökarsinaan, josta sitten lähdetään tekemään itse laukkasuoritus 2 kierrosta. Okei, eli sitä tarvitsee lähteä kiitolaukalla vielä, vaan sitten Lähtökarsinasta, joo, tosta ei tarvitse vielä. Onko se sitten ihan niinku nopeuskilpailu, että kuka niin menee Joo. lujimpaa Ja 2 sitten tietenkin kierrosta? lisätään 2 sekuntia, jos tää alkutehtävä ei. Joo. onko sä varma vielä tästä tuolta vähän niinku ulkomailta melkein? Hessu on kyllä mun ennakkosuosikki. Kiitos. Kiitos. Mä laitoin niitä jo tonne eteen. Ai sä laitot, sulta puuttuu vielä. Jos se myy ja sättää sen. Toi on kyllä, kiitos. Terveisin Divi-Trauma. Sä tuotat sä. Siinä onks meillä mitään vedolla? Jatkotaan sen. Onko tässäkin liikaa sato? Ei, mä voin juoda sen. Yksisarvinen. Juhano, että pissaa, kun meillä on Christian kanssa karsina. Mennään, että sä käyt oppiin. Fani pissaa koko ajan, silloin kiima, että se on ihan niin kuin jotenkin liekeissä. Mutta ei se nyt olla yleensä. Tuija on liittänyt sen viisi asuu. Joo. Ennu näyttää ainakin tosi Pelottaa, että se nala tulee. Tämä on melkein kuin HIF. Joo. Niin tästä tuli mun tämmönen heppakremantti. Minä.